Oikein mukavaa päivää sinne jälleen kerran ruudun toiselle puolelle ja jälleen kerran tervetuloa 4K UHD-arvosteluun 4K-viikkojen pariin. Ja tällä kertaa minä puhunkin tästä 2012 vuoden elokuvasta Drive, jonka on ohjannut Nicholas Winding Refn ja pääosassa on Ryan Gosling. Juu, tämähän on semmonen elokuva, mistä mä puhuin teille jo tossa 2022 heinäkuussa tossa kuukauden videovinkit ohjelmassa ja mähän silloin jo tiisasin vähän, että saatan puhua tästä myöhemmin tästä 4K Ultra HD julkaisusta, joka on siis tässä mahtavassa Second Sightin paketissa tässä just mulla käsiä nyppysissä tässä, niin siinä lähetyksessä mä kuitenkin kehuin tätä ja sanoin, että se oli sen kuun jaetolla ykkössijalla, toinen niistä taisi olla Body Double, joten Vilhon maku on selvästi tuolla Los Angeles elokuvissa kyllä, ja mitkä kuvaa Los Angelesia ja öisiä katoja ja kaikkea tämmöistä, mutta kuitenkin kyseessä on hirveän erilaiset elokuvat kuitenkin. No ihan nopeasti tää elokuva tässä, että tosiaan Ryan Gosling esittää tässä semmoista äijää, joka on töissä autoverstaalla ja ajaa myös tämmöistä elokuvastunttiautokohtauksia tekee. On siis tunttikuski, mutta silloin tällöin öisin sitten ajaa myös tämmöisiä keikkakuskihommia, eli se selittää sen siinä alussa hienosti, että 5 minuuttia saatte aikaa, niin en kanna asetta enkä mitään, eli mua ei kiinnosta mitä sitä ennen tapahtuu eikä sen jälkeen, 5 minuuttia on se mitä te saatte, mä ajan teidät, että teidän ei tarvitse tätä reittiä mitä mä ajan, mutta meitsi heittää teidät paikasta A paikkaan B siinä sitten, että oli keikka kuin keikka. Joo. Ja sitten siinä tulee sitten semmonen pieni mutka matkaa, että tämä driveri törmää sitten siihen muikkeliin, joka asuu samassa talossa ja vähän niinku ihastuu, rakastuu tällä. Ja sitten meillä seuraa tämmönen romanssielokuva. Romanssi alkaa siitä sitten ja ehkä oikeastaan periaatteessa tämä Drive on ennen kaikkea niinku tämmönen rakkauselokuva, vähän tämmönen moderni satuelokuva, jos niin voi sanoa kyllä. Ja siis tämähän perustuu tähän James Saliksen kirjoittamaan kirjaan, tää Drive, samanniminen kirja, ja se kirja itse asiassa löytyy tässä paketissa. Täytyy nyt sanoa, että mä en lukenut sitä kirjaa kyllä, mä oon vähän tämmönen huono lukeen kyllä niinku tämmöistä rikosdekkarikirjallista, vaikka ei se nyt varmaan dekkari ole, mutta jos mä luen jotain, niin mä luen joko siis tämmöistä tietokirjallisuutta, asiakirjallisuutta tai sitten science fictionia, en juuri muutakaan, mutta anywho, se on kirja löytyy tässä, ja siis niin kun, jos palataan tähän itse elokuvaan sitten, eli tää on varmasti Nicholas Winding Refnin ehkäpä se tunnetuin elokuva ainakin tällä hetkellä, ja ehkäpä se kaupallisesti tuottaneen kyllä, eli tämähän oli jossain määrin hitti-elokuva, vaikka nyt ei tää voi sanoa, että tämä mikään Fast and the Furious action play. Itse asiassa tässä on hyvin vähän loppujen lopuksi actionia tässä elokuvassa. Tää on ennen kaikkea niin tämmönen henkilökuvaus ja tämmönen niin kuin, jännärifilmi ja siis moderni westerni, se on muuten hyvä termi, mikä näissä niin kuin kirjan tässä Extrojen esseissä tätä tituleerittain moderniksi westerni, mutta semmonenhan tää on. Tää justiin tää Ryan Goslingin tää driveri, niin se vähän muistuttaa tämmöistä Clint Eastwood-tyylistä niin kuin länkkärimiestä. Hyvin harvasanainen, sillä on kuitenkin vahva moraalinen selkäranka mutta ei välttämättä semmoinen lainkuulijainen, mutta niin kun, häneen voi luottaa kyllä, varsinkin jos sä oot hyvää pataa sen kanssa, niin voit olla varma, että se on he got your back. No anyway, nämä tekee sitten keikan, vähän vääränlaisen keikan tää driveri ja sitten sen kaverit, ja sitten tähän sekaantuu tämmönen paikallinen mafioso sitten, ja sen kollega, jota esittää Ron Perlman. Ja sitten tässä muuten on Breaking Badista myös toi mikä sen näyttelijän nimi on? Vittu kun on pientä tekstiä saattaa. Ja sittenhän muuten tässä näyttelee Ryan Goslingin automekaanikko sitä kaveria ja siis se tyyppi, mikä hoitaa sille keikkoja, niin Bryan Cranston suoraan tosta Breaking Badista siinä sitten. Hyvä rooli. Itse siis tää on täynnä hyviä rooleja tää elokuva, tää pursuaa hyviä roolia ja niin kuin mahtavaa visuaalisuutta kyllä. Se täytyy sanoa, että tässä on äärimmäisen hyvin taltioitu nämä öiset Los Angelesin kadut ja äärimmäisen hyvin niin kuin taltioitu tämmönen niin kuin
mun mielestä niin tämmönen piinaava tunnelma, tämmönen erittäin asiaan kuuluva piinaava tunnelma, ja siis varsinkin se alun takaa jo, varmaan useimmat, jotka on tämän elokuvan nähnyt, niin muistaa ennen kaikkea sen alun takaa jo, mikä ei varsinaisesti ole takaa jo, vaan siis semmonen vähän niinku, tiedätkö, kissa- ja hiirileikki siellä Los Angelesin kadulla, ja poliisit etsii tätä pakoautoa, mutta Ryan Gosling se on niin taitava driveri, että se sitten hoitaa sen tilanteen. Oikein hyvä elokuva, väkivallan purskahduksia täynnä, paljon muistettavia väkivaltakohtauksia, muun muassa se kun muijalta vittu lasautetaan päähaulikolla tohjoksi ja sitten se on potkitaan yhdeltä äijältä naama hississä ihan tuusan nuuskaksi ja kaikkea tämmöistä hienoa, viilettä partaveittellä niin käsi auki ja tällä. Siinä on mistä valita ja vasarolla hakataan ja tämmöistä. Että tää ei syyttä ollut kyllä K18-versio silloin, kun aikanaan tämän elokuvateatterissakin näin. Ja sitten hommasin tämän FS-filmin Suomi DVD, Blu-ray siitä sitten, ja on sen muutaman kerran kattonut, ja nyt sitten uusimpana oli tää 4K Ultra HD-versio tästä. Ennen kuin mennään siihen, niin sanotaan nyt vielä, että siis mä annan Drivelle, se on oikein viihdyttävä elokuva, musiikit on aivan mahtavia, ja tää elokuva starttaisi tämmöisen vähän niin kuin synthwave-aikakauden musiikissa, ja mun mielestä just näihin aikoihin mä olin löytänyt nämä synthwave-musiikit. Siellä oli Synthetic Sundaysit SoundCloudissa ja Rick Shithausen ohjelmat ja kaikkea tämmöistä. Eli 2012 voidaan sanoa, itse asiassa 10 vuotta nyt kun äänitän tätä, niin on eletty ainakin tässä perheessä tämmöistä niin syntika-aikaa sitten jo. Mä 5 tähteä anna kyllä, mä annan vahva 4 tähteä. Vahva 4 tähteä kyllä. Että niinku vahva 4 tähteä. Okei. Tutkaillaanpas tätä hienoa Second Sightin tätä pakettia, mikä mulla tässä on. Tästähän löytyy se standardiversio, koska tää on aivan varmasti jo sold out, mutta siinä on muuten linkki siinä videon kuvaustekstissä, jos haluatte tämän nimenomaan Second Sightin version, Ultra HD-version sitten ostaa. Mutta tässä on tosiaan tämä. Meillä on tässä tämmönen J-card siinä, mikä toimii samalla sitten tämmöisenä kipponakin tälle paketille. Paha damakee tää kärsi tuolta, kun se tuli tuolta Zavvista, niin se mukaan vaan vituttaa kyllä. Itse asiassa tässä on ihan tyylikäs paketti, tämmönen, siinä on pieni kuvaus siitä, ja tyylikäs kuva. Itse asiassa luulin, että tää olisi ollut semmonen kohokuva, mitä näytti kuvista, mutta ei se ollut. Mutta ei se mitään, tää sopii tällainen paremmin hyllyyn sitten jo. Eli tää on tosiaan se kotelo tässä, ja se sisältää meille sitten tämmösen setin sieltä. Ja katsotaan mitäs ensimmäisenä. Ensimmäisenä meillä on täällä Drive. Tämmönen mitäs se lukikaan tossa, että 240 sivun edestä Drive-esseitä sitten tässä. Eli katsotaan vähän, mitä tästä oikein löytyy, koska tää on jykevä kirja. Mä lueskelin itse asiassa tän nytten tätä videoa varten. Elikkäs meillä on Scorpion Ration by Alison Tyler, Once Upon a Time in Drive by Emma Westwood, Trouble in Paradise, The False Fronts of Eli Noor, Matthew Drift, The Real Human Being, The Anti-Hero in Drive by Hannah Strong, Staples Center Chase, Storyboard, Bank Chase, Storyboard, Elevator, Tan Suite, Storyboard, Final Chase, Storyboard, Exclusive Interview with Drive author James Salis, Drive Page versus Screen, Music, Sound and Collaboration in Drive, Drive by Cinema, Nicholas Winding Refn Exploitation Films and the Influences of Drive, Acknowledgements and Production Credits. Joo. Tässä on kyllä tiukkaa asiaa tässä kirjassa, mitä luen. Ja sitten nämä storyboardit, nämä luo omaa tunnelmaansa kyllä. Eli lähinnä justiin semmoisia esseitä, mikä tarkoittaa lähinnä analyysiä niin kuin eri Driven aspektista, musiikin käytöstä, kuvan käytöstä, vaikutteista, mistä se on imennyt vaikutteita ja jene. Sitten tosiaan nämä haastattelut täällä lopussa sitten vielä. Tää on se
Driven kirjoittaja James Sallis. Ja sitten on tietysti nämä pakolliset tämmöiset stillikuvat. Hieno matsku. Joo, siinä on niinku tiukkaa tietoa kyllä tästä elokuvasta. Sitten seuraavaksi meillä on tämä James Salliksen kirjoittama Drive Paperback. Ja niin kuin sanottu, niin tätähän mä en lukenut, mutta siinä on kirja, jos englanniksi kiinnostaa lukea sitten mihin elokuva perustuu. Jos nyt oikein ymmärsin näistä esseistä, kirja alkaa sillä ryöstökohtauksella, mikä menee pieleen elokuvassa ja kirjassakin, niin se alkaa sillä, mikä siis elokuvassa tulee siinä joskus 50 minuutin kohdalla, 30 minuutin kohdalla, missä se nyt tuleekaan. Ja sitten takaumina kerrotaan sitten tässä kirjassa, että miten siihen on päädytty. Se lienee se iso ero, että siinä niinku tosiaan liikutaan ajassa. Sittenhän tässä on Labigard-setti. Siinä samaa settiä, mitä noissa oli. Noissa tuo bookletissa. Mä en oikein ikinä hiffannut tämmöisiä Labigardsien niinku tätä funktioon. Mitä ne niinku, minkälainen ekstra tää niinku, no mutta kai niillä sitten on fanikuntaansa. Sitten meillä on tietysti itse elokuva tässä, ja meillä on totta kai Ultra HD-levy, ja meillä on Blu-ray-levy sitten. Ja puheen ollen ekstroista, niin täytyy sanoa, että ei tää nyt mikään kauhean ekstra pakattu julkaisu ole, ottaen huomioon, että tää on pirun iso paketti. Eli tässä on siis tosiaan uusi Nicolas Winding Refnin kommenttiraita, joka on tätä levyä varten tuotettu. Sitten tässä on tämmönen paneelikeskustelu, missä on Nicolas Winding Refn ja editori Matt Newman ja säveltäjä Cliff Martinez. Ja sitten tässä on vielä tämän Matt Newmanin tämmönen haastattelu, mistä se puhuu, kun se leikkaisi tätä taka-ajokohtausta. Ja sitten New Video Essay, 3-Point Turns by Lead Singer. Eli siis loppujen lopuksi aika ekstra köyhä versio. Ja sitten toi paneelikeskustelu, se on mun mielestä pirun pitkä. Mä en edes jaksanut katsella sitä kokonaan. Että se on vähän semmosia sen tyylisiä ekstroja, että jos ei siellä kauhean niin kuin energiset tyypit puhumassa, niin meitsi ei välttämättä ehkä jaksa katsoa. Tässä on myös Dolby Vision värimäärittely, jonka on itse asiassa toteuttanut tämä filmin alkuperäinen tuotantoyhtiö ja alkuperäinen värimäärittelijä, mikä on siis hienoa siis sinänsä, että kun tämä on sen verran uusi filmi, niin pystytään tekemään vielä tällä lailla. Ääniraita tässä on Dolby Atmos, ja mulla ei Atmos-vehjettä vieläkään, niin pystyin kuuntelemaan vaan sitten tämän 7.1 raidan, mutta kyllähän tässä on oikein hyvä äänisuunnittelu, niin kuin siis, en mä sanota kauheasti niin kuin monikanava ääntä, mutta niin kuin esimerkiksi se, että hienosti niin kuin tätä hiljaisuutta käytetty ja niin kuin aggressiivisia ääniefektejä ja kaikkea tämmöistä, niin äänisuunnittelusta on kyllä top notch kyllä. Mutta niin se pitää sanoa tästä, että niinku tämähän on alun perin kuvattu 2K:na tää elokuva. Eli se tarkoittaa sitä. Eli tää 4K-kuva on siis upscale. Eli se on siitä 2K:sta niin kuin isonnettu sitten siihen 4K-kuvaan. Se ei ole kauhean hyvä ratkaisu kyllä koskaan, eli siis tää ei ole natiivi 4K, eli kuvan tarkkuudesta sä et saa mitenkään referenssimatskua. Mutta se täytyy myöntää, että tää on kuitenkin hyvän näköinen elokuva, tää on aina ollut hyvän näköinen elokuva. Itse asiassa mä vähän ihmettelin, kun mä tutkin tätä, että tää on oikeasti kuvattu 2K:na digivideona, koska mä oon nähnyt sen elokuvateatterissa, niin tää on hyvin filmimäisen näköinen elokuva, että siitä todellakin propsit, niin kun, mä en tiedä millä helvetillä ne tekee sen, että se näyttää niin hyvältä. Siis se on jotenkin niin kuin käytetty oikeita linssejä, käytetty oikeanlaista värimäärittäjää, niin kuin taidokkaat tekijät ollut tekemään. Eikä niin kuin lähdetä revittelemään niin kuin kauheasti, eli pyritään tekemään tosi filmimäisesti. No, mutta tämä ei ehkä välttämättä ole sun niin kuin semmoista referenssimatskua kuitenkaan, jos sä haluat tosiaan niin kuin tehdä vaikutuksen kavereihin niin pistämällä sen pyörin, koska siis tarkkuus ei vaan ole siellä mitä sen pitää, mikä on niin kuin siis parhaissa 4K-titteleissä sitten. Esimerkiksi jos katsoo vaikka, sanotaan digivideolle toinen kuvattu filmi, mikä tulee ekana mieleen, niin esimerkiksi vaikka Joker. Se on oikeasti kuvattu, se on natiivi 4K, itse asiassa taisi olla 6K:na kuvattu.
niin se näyttää aivan, siis 6K diginä kuvattu, niin se näyttää aivan sika hyvältä kyllä. Mutta kuitenkin, siis jos verrataan tähän mikä mulla on vanha tää FS-filmin Blu-ray, niin siis vittu, mä en taas tiedä, onko tää niinku jälleen kerran suomalaisen karvalakkia, mutta siis mä oikeasti kattelin tästä pari kohtausta, vaikka se missä se upottaa Ron Perlmanin sinne jorpakkoon sitten siellä aika loppupäässä, niin siinä just näkyy sellaista ärsyttävää vitu digitaalista huntua niin kuin kaikessa niin kuin tämmöisissä tummissa eri sävyissä. Kyllä siis tietäjät tietää, ne jotka katselee niin kuin hyvillä laitteilla Blu-rayta, niin varsinkin niin kuin digitaalisesti kuvatuissa elokuvissa tämä saattaa olla tosi silmiinpistävää, siis semmoinen digitaalinen huntu, semmoinen tosi ruman näköinen. Että niin on, hyi helvet. Ja se mun mielestä nimenomaan koskee niin kuin digitaalisia elokuvia. Ja siis niin kuin semmoisia ehkä vähän köykäisempiä Blu-ray-julkaisuja, missä ei ole tarpeeksi bittivirtaa. Mutta tässä mitä mä kattelin, niin kyllä bittivirtat, no tätä mä en kattelu siis verrannut sitä, että mikä tuossa Blu-rayn bittivirtaa, enkä mä kattellut myöskään tätä Blu-ray-levyä tästä Driveista. Mutta niin siis tämä 4K-bittivirta, mitä sieltä täältä vilkasin sitä infoa, niin siis kyllä se huitelee siinä helposti niin siinä 80-100 välillä siinä niin jatkuvasti. Että niin on todella kova bittivirta, ja jos katsotaan nyt samaa kohtausta vertaisen, mikä tässä oli, just se upottaa sinne jorpakkoon sen, niin siis ero on käytännössä kuin yöllä ja päivällä. Niin kuin, tässä ei ollut mitään tässä UHD:ssä, ei mitään niin kuin, tietoakaan mistään niin kuin, digitaalisesta hunnosta pakkausartefakteista eikä mistään. Joten tämä on todellakin varmasti niin hyvä kuin mitä tämä elokuva ikinä voi näyttää, tämä Drive. Että siinä mielessä niin kyllä, jos oot elokuvan fani, niin suosittelen kyllä ilman muuta tätä Second Sightin julkaisua. Oli se sitten niin kuin Collectors Box-setti tai sitten se stand-alone-versio kyllä. Mutta ihan makuasia, haluaako sä kirjaa siihen ja sitten essay-kirjaa. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin kyllä ilman näitäkin kyllä varmasti toimeen tulee, ei siinä ole mitään. Mutta yksi motiivi, miksi mä tämmöisiä hommaan, niin siis nämä vaan on siis tosi siistejä, niin kuin pistää siis semmoinen erityispaikalle hyllyssä kyllä, koska ne on niin pirun tyylikkään näköisiä, semmoisia jykeviä monoliitteja siellä sitten. Että Esimerkiksi otetaan tästä tää Dawn of the Dead, mikä on samanlainen setti, niin siis kyllä olen ollut todella tyytyväinen, se on tossa hyllyssä sitten muhinut kaikki nämä vuodet, tai no kohta toista vuotta, koska se nyt julkaistiin siinä. Ihan oman maun mukaan sitten. Mutta joo, hei, hieno elokuva, erittäin hieno boksi, näin loppukaneetteena hyvä tekninen toteutus, mutta niin kun ei ehkä välttämättä referenssimatskua näiden edellä mainittujen puitteiden takia. Mutta minä kiitän katseluseurastanne ja toivotan hyvää loppupäivää, ja jos tuli kysyttävää, niin pistähän kommenttia siinä ja muistahan painaa tykkää, jos tykkäät 4K Ultra HD:sta. Kiitos.